Moikka! Mä oon Hertte. Tänään mä kerron teille mun suosikkini harrastuksesta, valokuvauksesta. Mä aloitin valokuvaukseen muutama vuosi sitten. Alkuvaiheessa otin kuvia kaikesta. Rakennukset, ihmiset, kaupunkikuvia ja niin edelleen. En koskaan kuvannut taivasta tai eläimiä. Nyt mä valokuvan niitä pääasiassa, mutta kuitenkin valokuvan kaikkea muutakin. Mä kävin kameran mukana luonnossa ja kuuntelen luonnon ääniä. Tämä on hyvä tapa purkaa paineita. En asu kaupungin keskustassa, joten olen lähempänä luontoa. Katson ympärillä ja valokuvan linnuista ja eläimistä, joita näen. Joskus on tunnelma, että olen satussa, koska linnut ovat ihan ystävällisiä ja aina lentää ympäri minua. Eivät pelkää minua ja heitä on paljon. Mä tykkään katsoa, kuinka linnut ja eläimet toimivat niiden luonnollisessa elinympäristössä. Oravat ovat hauskempia kaikista. Ne ovat söpöjä ja tekevät kivoja asioita, kun etsivät ruokaa. Minulla on paljon kuvia oravista, koska kurret ja rusakot ovat ainoa eläimiä kaupungissa. Mutta rusakot ovat harvinaisia. Mä pidän myös mennä ulos yöllä, kun taivas on kirkas ja ottaa kuvia yötaivasta. Mun suosikkikuvauskohde on Linnunrata. Joskus mä otan kuvia remontulista. Ihmiset luulevat, että remonttulet ovat harvinaisia, mutta oikeastaan niitä voi nähdä aika usein, mutta ei niin näkyvinä kuin tässä. Yleensä ne näyttävät vain vihreältä hehkulta, kuten esitetty tässä videossa. Ja lopuksi haluan sanoa, ihmiset, ota aikaa luontoon menemiseen. Jos asut kaupunkin keskustassa ja et halua matkusta kauas, mene Radiomäellä, mene metsään tai järvellä, katsele ja kuuntele ympärillesi. Se on hyvä tapa ladata energiaa ja ottaa aika pois koulun tai työstressin tai yleisen stressin takia. Kiitos katsomisesta. Hei hei!